Hei, tänään on sunnuntai 24. marraskuuta vuonna 2013. Tasan kuukausi on nyt jouluun. Tänään aion mennä pienelle lenkille. Nyt on viime aikoina tullut aika vähän käytyä lenkillä ja nyt mä ajattelen, että nyt olisi korkea aika käydä tänään. Mulla on ollut vähän ongelmia. Mulla on ollut nuha ja sitten on ollut silmät vähän ärtyneet ja sen takia ei ole tullut nyt käytyä lenkillä vähän aikaan. Nyt on niin hieno päivä tänään. Tänään nyt täytyy mennä lenkille ennen kuin aurinko laskee. Päivät on tosi lyhyet nyt tähän vuoden aikaan, että ihan kohta pitää, kello on 1:30, että kiirettä pitää, jos aikoo ehtiä lenkillä nyt ennen kuin aurinko laskee. Joo, mähän ostin kesällä tällaisen sykemittarin, tällaisen. Ja silloin on kiva katsoa, että mitata sykettä, kun käy lenkillä. Se maksoi 60 euroa. Tämä oli tämä halvin malli ja minulle sopii, oliko se yläsalaisin, nyt se on oikea. Minulle sopii tällainen yksinkertainen malli. Siinä on toimintoja mulle tarpeeksi. Siinäkin on jo vähän miettimistä. Se tulee tällaisella hihnalla, tässä on se itse mittari jo, ja se lähettää niin kuin signaali niin kuin, langattomasti tuohon laitteeseen. Tämä tulee rinnan ympäri, tänne rinnan korkeaan, tänne ihoon, paidan alle, tämä remmi tänne taakse näin ympäri. Silloin on kiva katsoa, että kuinka se syke sitten nousee. Että mä oon huomannut, että pyöräillessäni syke nousee helposti korkealle. Ja kävellessä niin ei nouse niin korkealle, niin helposti. Pitää kävellä tosi lujaa aika jyrkkiä mäkiä, jotta saisi tuon nousemaan kunnolla sykkeen kävellessä. Mutta pyöräillessä ei tarvitse olla isokaan mäennyppylä, niin heti kyllä syke nousee aika hyvin. Et se tuntuu olevan aika tehokasta. Otan silmälasit pois välillä. Mä oon kyllä nykyään aika riippuvainen silmälaseista, että oikein hyvin en näe kauaksikaan ilman laseja, että pitää olla tuollaiset niin kuin ykkösen niin kuin vahvuuksilla lasit myöskin silloin, kun mä katson kauaksi. Et näin se vaan on, mutta mä oon 62-vuotias, niin kyllä sillä on merkityksensä. Jotkut asiat muuttuu iän myötä, että sille ei vaan voi mitään. Sille vaan ei voi mitään, mutta pitää nyt on tärkeä, kun tulee ikää vähän enemmän, niin rupeaa miettimään tarkemmin, mitä syö, että söisi kohtuullisen terveellisesti. Ja sitten tuo liikunta on kyllä varmasti myöskin tärkeä. Mähän on muuten tehnyt vähän punneruksia lattialta ja näin yleensä. Nyt mä en ole parin vuoteen tehnyt sellaista ja nostanut pieniä punnuksia. Nyt mä en ole tehnyt, kun mulla on ollut ongelmia tuon vasemman olkapään kanssa. Nyt se on ollut parempi, mutta mä vielä se joskus vähän oirehti ja mä yritän nyt olla varovainen, ettei se uudestaan tulisi niin vaikeaksi, kun se oli tässä välillä todellakin, niin siinä tuntui tiettyjä liikkeitä, kun teki. Kyllä nytkin pitää olla vähän varovainen. Tässä on tällainen tietty liike, kun katsoo kelloa käteen niin kuin eteenpäin näin, niin se saattaa niin kuin tuntua tuossa olkapäässä, että vähän varovainen. Sen takia mä en ole oikein uskaltanut vielä niin kuin niitä liikkeitä. Pitäisi hyvin varovasti varmaan niin kuin aloittaa sitä jumppaamista taas. Mutta nyt minun pitää lopettaa, jos mä aion vielä ehtiä.
lenkille ennen kuin aurinko todellakin laskee. Palataan asiaan.